No! Jos vaikka läpääsi sinkin. Force. Ai niin mä ostin ton Far Cry 6, niin jos sä ikinä jaksat pelaa sitä. Voi mä sitä sunkaan pelata. Ei Mulla on mitään ongelmaa sitä peliä vastaan. Varsinkaan kun en oo finishannut sitä peliä vielä. Joo. En mä nyt kannut oikein ollenkaan. En mä ekaa chapteria pitänyt pelata. Joo. Mut se messa on se este, että siinä on se eka chapteri. Ja niinku se on... Mä en vielä tiedä niistä muista, mut mä... No way! Mä läpäsin sen. Oh my god. Vihdoin.